Savo Design, Suomen liesituuletin markkinoiden ykkönen, on kehittänyt uuden sukupolven liesikuputekniikan. Dual Modular liesikupu on varma valinta. Sama liesikupu tukee lähes kaikkia talotekniikoita. Savo tarjoaa kaikille Dual Modular liesikuvuille pidennetyn 2+1 vuoden täystakuun. Jatkuvasti laajentuvasta Dual Modular tuoteperheestä löydät varmasti myös sinun keittiösi designiin ja asennustapaan sopivan vaihtoehdon. Dual Modular liesikupu ohjaa sekä AC- että EC-tekniikan huippuimureita ja ilmanvaihtokoneita. Silloin kun liesikuvulla ohjataan koko asunnon ilmanvaihtojärjestelmää, tarvitaan lisäksi helposti asennettava tehostusventtiilisarja. Dual Modular liesikuvussa on useita teknisiä innovaatioita, esimerkiksi takkakytkin, talvikäynnistys ja 24/7 toiminto, minkä lisäksi voit muokata liesikuvusta helposti juuri tarpeitasi vastaavan. Muokkaus tehdään joko DIP-kytkimillä tai Savo Configuration Toolin avulla. Kun kyseessä on kohdepoisto, liesikupu ohjaa AC- tai EC-huippuimuria. Kylmäsuojaventtiili estää kylmän ulkoilman virtaamisen keittiöön, kun huippuimuri on pysäytetty. EC-asennuksessa voit käyttää pistotulppaliitäntää. AC-kytkennät tehdään kiinteänä sähköasennuksena. Huippuimurilta tuleva ohjauskaapeli liitetään liesikuvun pikaliittimeen. Kun liesikupu ohjaa koko asunnon ilmanvaihtoa, tarvitaan tehostusventtiilisarja. Tehostusventtiilisarjan asennuksessa ei tarvita työkaluja. Kaikki tarvittavat komponentit ovat mukana pakkauksessa, johon on käytetty vain kierrätettäviä materiaaleja. Halkaisijaltaan 125 mm liukuputken avulla liesikuvun yhdistäminen jäykkään kierresaumaputkeen on helppoa. Liesikuvun rasvasuodattimet irrotetaan. Tehostusventtiili asennetaan liesikuvun lähtökaulukseen alakautta. Tehostusventtiilin ohjauskaapeli pujotetaan liukuputkessa olevan reiän läpi. Tehostusventtiili kierretään paikalleen liesikuvun lähtökaulukseen. Sen jälkeen rasvasuodattimet asennetaan takaisin paikoilleen. Liukuputki vedetään alas liesikuvun lähtökaulukseen ja tehostusventtiilin ohjauskaapeli kytketään pikaliittimeen. EC-asennuksessa voit käyttää pistotulppaliitäntää. AC-kytkennät tehdään kiinteänä sähköasennuksena. Huippuimurilta tai IV-koneelta tuleva ohjauskaapeli liitetään liesikuvun pikaliittimeen.